Kukkula Mustikkamäen Blueberry Hill Festivalin esiintyjäkaari. Piirakka ja Kukko Perinne on osa Karjalla. Kesällä saa ensi iltansa näytelmä. Kesätorilla nauttimassa lettukahvia. Hattuvarantietä kilometri ja Halakopinon kohdalta. Pogostan kyläradio. Villiruka Vesteri pidetään karhuvestareiden yhteydessä 12-13.8. Ilomantsissa. Taisto kysyi hankevastaava Mira Vihoselta Vaara-Karjalan Leaderistä, mistä on oikeastaan kysymys? Mira Vihonen Vaara-Karjalan Leaderistä, mistä on kysymys villirukafestareilla Ilomantsissa? Eli villirukafestarit on tämmöinen pop-up ravintolatyyppinen tapahtuma, jonne voi tulla myymään villiruoka-annoksia. Ja sieltä tapahtumasta saa lämmintä ruokaa, voi nauttia paikan päällä, tai sitten on ihan mukaan viemisinä, voi vaikka jotain säilykkeitä esimerkiksi olla myyjillä tai tämmöisiä. Onko miten paljon varauksia tullut, eli miten paljon on osanottajia siellä? No nyt vasta viime viikolla aloitettiin nuo myyntipaikkojen varaukset, ja muutamia, onkohan nyt vajaa 15 paikkaa varattu, mutta odotetaan kyllä, että semmoinen 20-30 myyjää tulee sitten itse tapahtumaan myymään. Minkälaiset perinteet on villirokapestareilla? Nehän pidettiin karhupestareiden yhteydessä, muistaakseni vuonna 2017. Kyllä, silloin oli ensimmäisen kerran ja oli silloin vielä nimellä maailman suurimmat villirokafestarit. Ja idea näihin festareihin on alun perin lähtenyt tuolta meidän toiminnanjohtaja Hannele Pyykön aivoista. Hän on saanut idean aikanaan tästä tapahtumasta ja sitten silloin 17 vuonna kokeiltiin ja huomattiin, että tällähän on ihan kysyntää ja ihmiset tykkäsi, niin sittenpä sitä on jatkettu sen jälkeenkin. Tässä oli pari välivuottakin koronan takia sitten tuossa tuntuu, että pysyykö tämä idea hengissä, mutta tämähän näyttää ihan hyvältä, että onko ajateltu tätä tulevia vuosia tämän suhteen? Kyllä meillä on ollut nyt suunnitelmissa semmoinen, että tapahtumasta pyritään tekemään ihan, että se järjestettäisiin joka vuosi. Ja kyllä tuntuu, että on kiinnostusta villiyrttejä ja villiruokkaa kohtaa ihmisillä, että uskon, että se kuitenkin jatkuu se kiinnostus ja tulee uusia käyttäjiä koko ajan, kun tietoa jaetaan ja kerrytetään ihmisille. Tämähän ei suinkaan tarkoita sitä, että ne festarit tai tämmöiset tapahtumat on aina Ilomantsissa. Onko teillä visiota, missä niitä kaikessa voitte pitää? No kyllä tästäkin on puhuttu, että voitaisiin pitää sitä meidän alueen muissakin kunnissa, mutta nämä on vielä ideoita ja visioita, että kokeillaan nyt ensin saada koronavuosien taukojen jälkeen tietty tämän vuoden festarit ja sitten ollaan tässä ehkä vähän viisaampia asiasta. Tässä jo aiemmin mainitsit, että tämä on Hannele Pyykön keksintö, että mistä tämä idea oikeastaan lähtöisin sitten, onko Hannele valaissut sitä? No idea on ollut ihan se, että on syntynyt ajatus siitä, että miten näitä luonnon antimia saattaisi käytettyä enemmän ja ihmiset osaisi käyttää niitä enemmän. Ja siitä se on sitten lähtenyt ja meilläkin on tosi paljon ollut koulutuksia asian tiimoilta, että saataisiin sitä tietoa levitettyä ja ihmiset huomasi, että se ei ole niin vaikeaa, että pienestä voi lähteä keräämään itse villiruokkaa ja hyödyntämään sitä omassa keittiössä. Olisiko tästä villiruoka teemasta elinkeinoksi? No kyllä varmaan. Paljonhan sitä on ollut julkisuudessa, että kuusenkerkkiä ja vaikka mitä, että voisi kerätä ja myyä niitä ja paljon asiaa eteen tehdään töitä varmaan ihan koko Suomen alueella, mutta täällä meillä nyt ei jostain syystä ehkä ole hirveästi ollut semmoista kerrujuttua esillä, mutta uskoisin, että voisi vaikka tullakin elinkeino. Tässä on maailma nyt mullistunut, ruoasta tuntuu tulevan pulaa. Suomessa on maanviljelys ahdingossa ja maailmanpoliittinen tilanne on tämmöinen, mikä on. Mitä sä ajattelet, että olisiko villiruoka yhtenä vaihtoehtona tähän ruokapulaan ja muun tällaisen tilanteen korjaamisessa? No varmaan, ainakin kun ajattelet, että Suomessahan on ihan huippua tämmöinen jokamiehen oikeus, että kuka vaan voi mennä keräilemään tuolta
sallituista paikoista marjoja ja sieniä, että kyllähän niistä apua varmasti on tämmöisenkin. Ja jos on oma talous vaikka tiukilla ja muuten, niin siellä luonnon antimistakin voipi saada sitten pöperää pöyttään. Kiitoksia oikein paljon haastattelusta, no niin. Mira Vihonen. Kiitos ja tervetuloa Villiruokafestareille elokuussa Ilomantsiin. Mukula Mustikkamäen Blueberry Hill -festivaalin esittäjä Kaari. Kukilla saa ensi iltansa näytelmä. Kesätorilla nauttimassa lettukahvia. Hattuvarantietä kilometri ja Halakopinon kohdalta. Pogostan Kylä Radio.